kuvaustilanne se voi olla hyvin yhtäkkinen ja nopea. Ja sitten vasta jälkeenpäin, kun käy tietokoneelta esimerkiksi omia kuvia läpi, niin huomaa sitten sen yhteyden aikaisempiin töihin tai johonkin. Eli aika pitkälti se menee myös tiedostamattomalla tasolla. Eli tulee vain tarve kuvata ja sitten myöhemmin tajua miksi. Vedostajana Himmelblaussa oleminenhan on huikea oppimispaikka. Eli mä näen, miten muut taiteilijat lähestyy töitä. Silloin ensimmäisenä vuosina tuli tietenkin vielä, että tapahtuu se, että mä lähdin omimaan tietoisesti tai tiedostamatta muilta vaikutteita, mutta aika pian mä sitten huomasin, että mulla kuitenkin on semmoinen tietty oma kieli, niin mun ei tarvitse siihen tai sitä pelätä, että mä lähden hakemaan vaikutteita muilta. Ainoastaan sitten mä näen hyvin erilaisia tapoja tehdä taidetta ja kuitenkin kaikki tekee sitä äärimmäisen ammattimaisesti, niin siinä vaan oppii näkemään niin monia eri asioita. Прошу вас, welcome в галерею. Мы сегодня принимаем в гостях клуб Тампере и Балтийский институт, который организовал выставку нескольких известных художников в нашей галерее. I'm an art printer as well, so I print art for all these artists here as well. So I've been made all these for them, but I'm also an artist myself, so I have a double role. There are several works we have done together. So it's from Outi Heiskanen and me. Mm-hmm. So we have combined our works. There's my art and hers, and we put it together. Outi muistaakseni ehdotti, että mitä jos kokeillaan, että jos hänen hahmonsa seikkailisi mun Islantikuvissa. Ja päätettiin kokeilla ja lopputulos oli suoraan sanottuna yllätys meille molemmille. Eli niistä tuli paljon enemmän kuin mitä me kuviteltiin ja hyvin erilaisia kuin mitä kuviteltiin. Moni on tullut sanoa, että aika rohkeata lähteä tekemään akateemin kanssa töitä, yhteistöitä siis. Mutta oikeastaan aika pian sitten sen jälkeen, kun ne työt on ollut esillä ja ihmisiltä on tullut palautetta niistä, niin oikeastaan yksi tärkein palaute on ollut se, että ne ei ole Outin tai mun töitä, vaan ne on selkeästi mun ja Outin töitä. Ja se on myös se, minkä takia me itse tykätään niistä niin paljon, on se, että ollaan oikeasti luotu jotain, mitä me ei saada yksinämme aikaiseksi. Pietarin näyttely meni hyvin. Mä kuvasin sitten siellä Pietarin vanhemmalla hautausmaalla näitä. Joo, mutta kyllä musta näissä on suku niihin Pariisin tai karusellihevosia, joku semmoinen hammas. Tästähän tulee siis laajempi kokonaisuus, eli näitä tulee 60 tai 90 yhteen isoon työhön, että se on semmoinen. Mutta näihin on aika vaikea nyt yhdistää sitten sun kuvia. Mitä tuohon ihan selvä suurperhe. Niin, no sillä tasolla muuten totta. Niissä kesällä otetuista Islannin kuvista, niin siellä on kuule maisemaa yllin kyllin, jotka huutaa sun hahmoja. Niin, ja kun se lopputulos kuitenkin on, ainakin mun mielestä, niin kun se ei ole, ne ei ole sun töitä eikä mun, vaan ne on selkeästi meidän yhteistöitä. Että ne on jotain muuta, mitä niin kuin yksittäisten laattojen summa on. Kyllä. Ne vaikuttaa toisiinsa ja luo uuden kokonaisuuden. Ja se musta on kiinnostavaa, että
en tiedä sitten, että se vastaanotto on ollut toistaiseksi vähän semmoinen, että juu, kiva, mutta mieluummin sun oma tai sun oma. Niin, totta. Mutta mä ainakin itse niistä tykkään No, siis enemmän kuin omistani. Samoin, mutta On tuokin kyllä hurja ja siis eikö oikeesti, siinä on Niin. se, että mulla oli hirveän vaikea, kun mä en tuntenut Pietaria, ja kaupunkia Pietaria on tosi vaikea. Siis silleen, että se on suurkaupunki,